Lilius 06. Huomenna penkkarit, let's go. Hell yeah. Penkkarit oli kyllä hauskaa. Mä kävin Osykin tosiaan ja nyt on... No, kohta näette. Hauskaa penkkari. Ai mikä olin penkkareissa? Mä olin semmonen pilkkiä. Pilkkiä. Se on tossa vitriinissä vieläkin se asuu. Ei saatana katsoa mikälainen vonkkale! Yes. Tervetuloa Jal Liven striimiin jälleen. Hyvää keskiviikkoiltaa ja hyvää huomista penkkaria niille, joilla semmoista penkkarit on siellä tulossa. Tänään vähän tällainen spessu case striimi. Nimittäin mulle tuli ihan postia, oikeeta postia. USB-tikku ja tämmönen lappu ilman mitään kirjekuorta. Tuleeko teille enää oikeeta postia? Kommentoikaa tuohon alle. Tässä kirjeessä luki, että olen seurannut sinua pitkään. Kirjeessä mukana kirjoittu Minecraft Osyk map file. Tule käymään. Ja tosiaan, mä tarkastin jo tän ennen striimiä ja tietenkin vanhalla koneella. Muistakaa lapset, älkää laittako tuntemattomia USB-tikkuja vaan koneeseen. Siellä voi olla vaikka semmonen korona tai joku muu tämmönen viruksen deerus. Mutta tällaisen kirotun Osyk-mapin löysin ja onhan tää semi-kuumottava sen takia, kun tää on niin tyhjä ja toisaalta sade ja thunderstormi alkoi heti alussa. En tiedä, onko sattumaa vai kuuluuko tähän kiraukseen. Mutta eiköhän lähdetä vaan tutkimaan. Mä oon tosiaan itse käynyt kans Osykin, valmistunut 2019 ja me silloin sanottiin monesti tätä koulu Osu ei jumpe. Osuk. Me sanottiin kavereiden kanssa aina Osukiksi niinku uulla. En tiedä mistä se meemi on lähtenyt. Se on ihan niinku joku olisi kuollut. Tosi creepy. Laitetaan tuo soihtu kuitenkin, kiitti soihtusta. Häh? Eihän Minecraft mapissa pitäisi tolleen voida lojua. Onpa jännä. Mä järjestelen vähän, kun mulla on vähän tämmönen obsessio noihin juttuihin. Mutta ihan silleen näppärän näköinen Osykki tosiaan. Jos ei ota huomioon, että tää on ihan tyhjä muualta. Mutta joku on kyllä osannut rakentaa ihan näittekö? Salama iski pyramidi. Tuo oli hieno shotti. Klippaatkaa tuo. Klippaksiko? Onks sun klippiä? Joo. On kyllä. Autot ehkä vähän mittasuhteessa. Tulee jotain magmaa, mitä tuo on. Tää on vaarallinen paikka, varokaa. Älkää menkö availemaan random autojen takakonttiin. Tuli päivä. Onpa näppärä. Tuollahan näkee sisälle, tuolla on yksityiskohtia. Onpa siistiä. Onko muitakin luokkia niinku... on täällä vaikka mitä siistiä. Tiedätkö, tässä pitäisi olla se kommentoi alas, jos parkkeerasit koskaan tähän johonkin. Mä muistan, mä aina ajoin. 8.35 tuli, no en ehkä 35 sentään, en mä niin lusmollu, mutta siis 8.20 kurvasin tohon ja laitoin vähän laittamalla paikalle. Semmoista näppärää. On kyllä hyviä yksityiskohtia. Tää on ihan niinku Osykki. Meillä otettiin mun vuonna kuva koko koulusta, jostain tosta tyyliin kakkoskerroksen, olisiko ollut kolmoskerroksen. Ehkä kakkoskerroksen tosta ikkunasta. Koko koulu oli tässä, se oli makea messevä kuva. Pyramiidi olisi kyllä siisti käydä. Onkohan tässä tehty pyramiidi? Mä käyn itse asiassa chiikaa. Ulkokäyttö pääsee varmaan nopeita. Tuo varmaan riittää Osykin katolle. Jotain random furnasei tuolla. Tuo ala-aulasta tuo päätyluokka. Ja tässä oli jotain biologian tunteja mulla tyyliin. Se on sitä juhla. Oho! Joku
tulipalo. Jugendtalo syttyi palamaan. Breaking news. Alkaisiko se ole? Alkaa. Näköjään. Holdi crouchi. Ui. Näppärä. Täällä on tehty kattokin ihan. Kuulitteko te äänet? Hullut. Vihdoin sinne pyramidiin sitten. Ootteko valmiina? Ootteko te käynyt Osykin pyramidin sisällä? Kommentoikaa tuohon alas. Totuuden hetki. Mikä tuoli? Näittekö? Kunnon bugi. Mitä persettä? Siis... What the fuck? No. Ei se auta. Osykin pyramidi on kirottu. Täältä pääsee tosiaan alas. Ois pian varmaan tulla ylöskin tätä reittiä. Ja mikä brainratti mulla oli menossa. Varovasti. Tää on kyllä siisti. Osykin ala-aula. Ihan näppärä. On timetablet kaikki. Joo. Oho. Tää on kyllä jännä, että tuo rakennus, eikä näykin tuolla. Rakennus näkyy täältä sisäpuolelta, vaikka ei näkynytkään ulkopuolelta. Mennään ruokalaan. Mutta tiedättekö mitä? Kovat jätkät menee alaruokalaan. Se on se sanomaton sääntö. Onko nykyäänkin? Kommentoi alas. Joo, ruokala on kyllä näppärä. Mitäs täällä on linjastolla? Koulun kummiperunat. Osykissa oli oikeesti kyllä aika hyvät safkat. Tämä on sitä herkkusieni. Ei herkkusieni, kyllä kärpäsieni. Hyi, tuo on myrkyllinen. Juhlasali sit vaan morottaa maun. Oho! Siinä on kyllä Batmanilla vähän liikaa liikettä täytetyksi eläimeksi. Franklin ja Pupunen kuitenkin ihan kondiksissa. Tässä meikä oli eka sinkku kuvaus. Mikä tuoli? Mikä täällä on? Hakkupaikka. Mistä tuo tulee? Onks täältä? Joku kissa ääni. Oi jumpa. Onks tää luokka? Tiiltä. Mikä homma? Hyi. Mitä nää äänet on? No, mikä? Tulee kylmät väreet. Minecraft on kauhupeli. Tää on fuck, tää on joku kirottu meistä. Mitä he? Jaa, täällä on joku tämmönen taideinstallaatio. Tuo on ihan semi-fucking creepy. Hyi. No mut opettajahuone. Se pitää käydä tietenkin chiikaa. Päästään tosta creepeydestä pois. Mikä mennään täällä? Kaikki vaan tiiltä. Koko muu Osykki on vaan älyttömän yksityiskohtaisesti tehty ja... Ei, mä menetin mun soihdu. Hyi, täällä tuli pimeä! Ajat vaan itelle sydänkohtauksen täällä. Siis kunnon kauhupeli, tonne edes näet tonne. Hyi, mä lähden pois. Stiili jatkuu tännekin. Kellari on muutenkin, Osykin kellari, siinä on semmonen... puistattava, niinku pelattava sokkeloinen. Mutta ei me tultu tänne pelkäämään. Nää on kyllä aivan liian pitkät. Mihin alamaailman mä oon tullut? Täälläkin tää tiiltä, hyi saakeli. Tää clearata cornerit. Nää on joku jumpscare tulee. Hui. Ootapa mistä me tultiin. Tuolla oli portaat. Tää on varmaan tyttöjen vessa. Draamapukkari. Kommentoi, jos sä oot
Jos oot käynyt koskaan traumapukkarissa, sanotaanko näin. Ei oo yhtään timppaa täällä suihkussa. Pääseekö täällä... Hyi, tää on ihan hirveä sokkela. Poikien vessa pitää kyllä chiikaa. Mistä ne oli löytänyt mun osoitteen? Ottakaa hetki. Mitä helvettiä? Ketä te ootte? Olemme Suomen kunnioiden tapahtumien rajatieteellisessä instituutissa. Teidän on tultava näin. Paskoitte mun oveen! Kiitos, että katsoitte. Tykätkää ja tilatkaa. Heippa.